No niin, no niin. Otetaan tämä mahdollisimman pian pois päiväjärjestyksestä. Tän olisi pitänyt olla hoidettuna jo aikoja sitten. Eli nyt olisi vuorossa tämmönen semi-arvostelu-video tai läpipelumietteitä, niin kuin varmaan titlissä sanotaan, pelistä nimeltä Tales of the Abyss, eli näitä Namcon Tales-pelejä. Ja tämän on, niin kuin mun aikaisemmatkin tämmöiset vlogivideot tämmöisen tässä nyt mulla on muistiinpanoja, mutta tää ei ole varsinaisesti mikään käsikirjoitettu juttu tai silleen. Ja mä meinasin, että mä periaatteessa voisin näyttää videokuvaakin, mutta... Joo, se näyttäisi olta jotakin tommoselta. Kun ei ole Capture Cardia komediassa, ja ne kulma maksaa ihan törkeästi, niin pitää ne tyytyä vaan siihen, että mä hölötän tässä kameran edessä ja tällä kertaa varmaan editoin vähän mukaan noita välikohtia. Mutta ensimmäisenä varmaan, varsinkin kun roolipelistä on kyse, niin voisi aloittaa puhumalla tarinasta. Ja voi pojat, toi tarina. Näin niin kuin ensimmäiseksi pitäneen sanoa, että mun pitäneen syyttää itseäni vähän siitä, että toi tarina meni mulla pikkusen yli hilseen, koska siinä vaiheessa, kun mä aloitin pelaamaanhan aktiivisesti, olisiko joku noin kuukausi sitten, mun tarinaton kanssa on siis se, että kun mä ostin 3DS vuonna 2012, niin toi oli mun ensimmäinen pelini, tai siis tämä oli mun ensimmäinen pelini, hups. Mutta mä pelasin sitä ehkä noin 3 tuntia muistaakseni, sitten hyvin pian sen jälkeen tuli Fire Emblem Awakening ja sitten mä en pelannut 3DS:llä mitään muuta pitkään aikaa, siis se oli aivan uskomaton. Eli ensimmäiset 3 tuntia mä tuskin muistin paljon mitään. Muistin periaatteessa mitä tapahtuu, varsinkin kun siitä muisteltiin varsin niin hyvin, että siitä annettakoon sitten plussaa tarinaa, mutta sitten kun mun lähti aktiivisesti pelaamaan, niin tuntui koko aika, että herran jestas, tässä viljellään termejä. Seventh Phonons, Phone Stones, The Score, the Cliffa, Athphonic Hymns, Seventh Foe, who is... Tuntui, että mä menin ihan sekaisin näissä. Mä en vieläkään ole täysin varma, että mitä nämä Phononit niin meinaa, varsinkaan nämä Seventh Phononit ja niin kuin tälleen... Tarinassa muutenkin mä sanoisin, että on semmosia heikkouksia, että noi pelin pahikset, niin henkkohtaisesti en ole pelannut Final Fantasy 10. Olen kattonut vaan Spoonin arvostelun siitä ja tuntui välillä, että tulee kunnon flashbackkejä siitä, kun Spoonihan siinä videossa niin haukkuu tätä Seymouria siitä, miten se jatkuvasti saa turpaa, jos koko ajan tulee joku puhumaan, että tällä kertaa minä voitan teitä. Niin tossa on ihan samanlaista. Tää on joku japanilaisten juttu, että on niinku semmonen juttu, että sä olet voittanut nää paikset niinku jossain kohtaa joku ehkä 3 kertaa tai jotain. Sitten on koko ajan vaan, että now is not the time, I'm to fight. Ja niinku tolleen, että välillä niinku tuntuu, että niillä olisi ihan selkeä advantage, mutta sitten ne vaan on, että ei noista mitään haittaa, päästään ne menemään. Niinku mitä hemmettiä niinku. Ja sitten, niin semmonenkin Final Fantasy... Niin kuin viittaus oli, että jos joku on ollut Final Fantasy 10-2 ja siinä oli tämän LeBlancin nämä joukot, mitkä ne itseään kutsukaan. Ja tässä on semmoinen Dark Wings-niminen, no ne on vaan sivuhahmo, niillä ei ole pahemmin mitään merkitystä, mutta ne tuntui hyvin samanlaisilta, että... Ja niin kuin silleen. Ja tarinasta muutoin, niin mitä voisi sanoa, niin rytmitys on vähän kummallista sen takia, että... No se nyt menee vaan enemmän pelimekaniikan puolelle kuin tarina, mutta mä olin tyylipäännyt vasta... Mitä mä olin pelannut 6 tuntia vai melkein 10, kun mä menen yhteen dungeoniin, tulee cutscene, niin tulee yllätyshyökkäys. Sitten kerrotaan, että jos vihollinen hyökkää takapäin, niin me ollaan altavastajan asemassa, koska silloin tulee random party noita hahmoja. Ja se oli sitä niin kuin ennen, ei ollut tullut mitään penaltia taaksepäin takapäin hyökkäämisestä. Ja se mikä outoa kanssa on se, että tuommoisen niin kuin mekaniikan vastapainoksi on sitten sitä, että jos minä hyökkään takapäin, niin mä saisin jonkun advantagein.
okonkin, että niiden vihollisten takapäin on yleensä aika vaikea hyökätä, mutta silti. Mitäs muuta tässä nyt oli? Niin, ja tarina muutenkin niin kuin silleen, että periaatteessa siis tässä nyt varmaan aika selvää, että spoilereita on tulossa, mutta niin, tarina on periaatteessa se, että tuon tarinan pahis, niin se haluaa niin kuin tämän maailman, tämä maailma on siis joku semmoinen, tämäkin niin oli semmoinen kummo, että siellä maailman niin kuin ytimessä, nämä hahmot, jotka muuten menee maapallon, tai se ei ole maapallon, mutta siis sen planeetan ytime joku parikin kertaa, sekin on niin kuin vähän, vähän menee liian pitkälle suspension of disbeliefi tuossa vaiheessa, että eikö sen ytimeen pitäisi olla ihan törkeä niin kuin kuuma. Ja se pahiskin, niin kuin se putoaa sinne ytimeen kerran ja shake it off, tai se niin kuin tulee sieltä vaan asin, mutta siis niin kuin ytimessä on niinku on ydin ja siellä on ytimessä vissi joku viimeinen näistä Phone Stoneista vai miten sen menikään ja sitten siellä on semmoinen Mias asma, joka aikanaan myrkytti maailmaa, että se maailma niinku tää kuori Outer Landsit, missä nämä asuu nämä hahmo, niin on niinku sitten nostettu sen sisäpuolen yläpuolelle, että siellä alhaalla olisi vaan se miasman täyttämä tää Cliff of maailma ja älkää odottaako mitään hän järkeäkäänpä se selitystä pitää pelata tai lukea itse. Mä olen huono selittämään tätä. Mutta siis kuitenkin, niin periaatteessa tämä pahis haluaa pudottaa ne Outerlandsit takas alas, niin että kaikki ihmiset kuolee, koska hänen mielestään, kun täällä maailmassa on semmoinen tämä uskonto, joka seuraa tämmöisen joku muinaisen tämän Julian jälkeisiä tämä Scoria, joka on kerrottu näihin Phone Stoneihin tai tolleen, ja siinä niin kuin kerrotaan, että mitä tulee tapahtumaan. Ja sehän on yksi sitten tuollainen teema tuossa pelissä, että vähän niin kuin pohditaan sitä, että pitäisikö seurata sokeasti niin kuin tämmöistä jotain ennustusta. Muun muassa on yksi näistä pahiksista, semmoinen sivupahis, niin tämmöinen uskonnollinen pappi tai tämmöinen funofanaatikko, niin sehän just niin kuin on sitä mieltä, että sitä Scoria pitäisi seurata niin kuin millä hinnalla hyvänsä, että sekin on ainoa syy, mikä takia se haluaisi kahden kuningaskunnan tässä sotivan keskenään, että koska Score sanoo niin. Mutta siis niin tämä pääpahis, niin se on sitä mieltä, että kun ihmiset seuraa tätä Scoria, niin se on sokeasti, ne pitäisi tuhota, ja niiden tilalle he ottaa näitä replikoja, eli siis periaatteessa klooneja. Se siis niin kuin periaatteessa haluaa tuhota ihmiskunnan ja pistää klooneja tilalle, ja syystä toisesta, niin nämä sen mukana olevat tyypit on sitä mieltä, että se on hyvä pläni. Joillekin se on vähän tyhmä, joillekin se on hän ymmärrettävämpi. En ole nyt yksilöimään niitä juttuja. Ja sitten välillä niin kuin tuntuu, että ne, mä en ole satavalla tästä mielestäni, niin jossain kohtaa yksi niistä paikista niin kuin sanoi, että onkohan toi edes mahdollista. Ja sitten niin kuin muutenkin niin välillä, niin kuin vaikka ne oli tehnyt replikoja yhdessä kohtaa, ja sitten semmoinen kohta, että ne oli itsekin valmis uhraamaan niitä, ja tuntuu niin kuin ihan älyttömältä hältä ja päämäärättömältä loppujen lopuksi sen äijän suunnitelma, että tiedä oikein mikä, mitä se loppujen lopuksi ajatteli. Että silleen. Mutta tarina muuten, vähän niin kuin jos unohdetaan nämä termit ja sitten tämmöiset, niin kuin semmoiset haikaut, ja se sitten sanottakoon, että myös, että väillä on niin semmoisia tarinakohtia, että sun pitää puhua jollekulle, ja se tarkoittaa sitä vaan, että katsini loppuu, sun on vaan käveltävä johonkin ja puhuttava, ja silleen, niin kuin tämmöinen niin äärettömän typerä turha ravaaminen olisi väillä voitu jättää pois, varsinkin jos ne on saman kaupungin sisällä niin kuin ne kohdat. Mutta sitten tarina muuton. Esimerkiksi nämä hahmot, nämä partihahmot, ketä näitä olikaan tässä. Toi pikkutyttö tuolla, Anis, sitten Jade, Ash, Natalia, Luke, Guy ja Tyr. Niin ne kaikki on hyviä. No, pois lukien ehkä vähän Luke, koska Luke, niin jälleen kerran pieni spoiler warning, mutta Luke paljastuu yhdessä vaiheessa peliä, että Luke on itse asiassa replika Ashista, että Luke on tämmönen niinku vähän hän spoilattu tai hemmoteltu niin Lornin poika, mutta sitten se saakin selville, että hän on tosiaan replika ja Ash oli se alkuperäinen, ja sitten tästä tulee tästä tarinasta kanssa vähän semmonen identiteetin hakureissu Lukeille, mikä silleen on ihan jees, mutta monesti Luke, varsinkin niinku ennen kuin se saa sen selville, niin se on ihan kauhea valittu hittaja ja silleen aika ärsyttävä. Muun muassa myös, kun on yksi tämmönen, mä en unohda, onko se joku Chiagle-otus, tää Mew niiden mukana tossa, niin se sitä kohtelee, kun mutaa siinä
onko siellä tolleen. Ja sittenkin kun se just saa selvä, että se on Ashin kopio, niin sitten Ash muuttuu taas välillä ihan helvetin näyttäväksi, kun Ash on semmoinen, että se pyörii siellä, auttaa noita, mutta se ei koskaan suoranaisesti liity joukkoon, tai no välillä lyhyeksi aikaa, mutta niin kuin, että se on tämmöinen oman tiensä kulkija ja tolleen. Ja se niin kuin riitelee koko aika Luken kanssa niin kuin siitä, että onko se hänen arvoisensa, onko se hänen replika, onko se eri ihminen, kumpi niistä on parempi, kumman pitää tappaa tämä pääpahis Van ja blablabla. Se oli raivostuttava pyörittämistä. Mutta sitten nämä muut hahmot, niin jokaisella niistä on oma tausta, ja sitten jokaisella on tarinassa semmoinen kohta, että niin jotain henkilökohtaisia demoneita käsitellään. Esimerkiksi Gain toi menneisyys, kun se menetti niin siskon, on saanut nuorena ja oli jopa yhdessä vaiheessa sen takia, koska miten sen ne menettiin, niin sen kotisaari putosi sinne Cliff Offiin, niin se oli sen takia yhdessä vaiheessa ollut valmis jopa menemään Väänin puolelle. Eli se olisi saattanut tulla pahikseksi. Ja sitten Natalia joutuu käsittämään, sitä Natalia on toi, tämän toisen kuningaskunnan prinsessa. Ja se saa yhdessä vaiheessa kuulla, että hän ei olekaan isänsä tytär vereltää, vaan hänet on vaan hän adoptoitu. Niin siitä muodostuu Natalialle tämmöinen kriisi siinä yhdessä vaiheessa, joka sitten ratkaistaan. Ja sitten Jadeilla on menneisyyttä tämän näiden replikojen luomisessa, mikä sen tieteen nimi nyt olikaan, nyt en muista. Mutta kuitenkin, ja... Niin, mihin mä jäin? Näinkään. Niin, eli kokonaisuutta mä sanoisin ehkä tarinasta, että kun unohtaa nämä, vähän niin kuin pääjuone, isommat termit, niin sitten näiden hahmojen käsittely on hyvä. Ja sitten muutenkin nämä niin kuin tämmöiset isommat teemat, voisi sanoa, että on hyviä. Eli just on niin kuin pohdiskella tästä niin kuin vapaasta tahdosta ja uskonnosta ja identiteetistä. Ja niin kuin ja sitten myös siitä, että on toi pahis itse asiassa niin kuin yksi iso tekopyhä, että tekeekö se just niin kuin tämä score haluaa, vaikka se haluaisi nimenomaan tuhota ton scorein ja silleen. Jos haluatte jotain yksityiskohtaisempaa kuvasta tarinasta, niin sitten kannattaa ne varmaan mennä ennen kaikkea vaikka pelata itse, tai sitten mennä lukemaan jotain juttuja Tales-sarjassa. Sitten niin kuin siitä pelaamisesta puhutaan, niin kuin kyseessä on Tales-peli, eli kyseessä on siis action-roolipeli, missä on noi reaaliaikaiset taistelut, ja no, tää on ensimmäinen Tales-peli, minkä mä olen pelannut läpi, joten mä en oikein osaa sanoa, että miten se on verrattavissa niihin muihin, mutta luin sieltä aika samalla lailla, että periaatteessa on perushyökkäysnappi, block-nappi, appi, sitten erikoishyökkäyksestä kautta tai taikuustoi nappi ja sitten toista hartianappia käyttämällä voi liikkua tuossa kolmiotteessa maailmassa niin kuin muuhinkin suuntiin kuin vaan oikealle tai vasemmalle. Ja ainoa valitukset oikeastaan, mitä mulla on taistelusysteemistä, on se, että välillä se nyt on varmasti suunnitelmallinen juttu, mutta esimerkiksi kun soittaa kombon, niin on hetken aikaa, ettei pysty liikkumaan. Ja vähän sen takia mun mielestä torjumisen ajoittaminen on välillä vähän hankalaa. Mutta siihen kyllä se tottuu, kun sitä niin tottuu ajattelemaan, että se ei ole mikään semmoinen high flying niin tommonen action-peli, että siinä niin kuin vaaditaan vähän niin kuin mun ajoitusta ja tolleen, miten se nyt sanoi. Olisi. Ja sitten semmoinen hölmö juttu siinä on, että kun jokaiselle hahmolle voi laittaa siihen erikoisnappiin neljä eri erikoishyökkäystä, että yksi kun painaa taakse, että yksi kun painaa vaan sitä nappia, yksi kun painaa nappia ja eteen tai taakse, yksi kun painaa nappia nappia ja alaspäin siis, ja yksi kun painaa nappia ylöspäin. Ja sitten sen lisäksi tuohon 3DS:n tähän kosketusnäyttöön voi laittaa neljä niin kuin komentoa lisää. Mutta jostain kumman syystä tuolla Lukella, joka on siis päähenkilö, niin sillä ne kustomit tuosta ruudusta välillä häviää, ne joutuu laittamaan uusi, en tiedä mikä sen aiheuttaa. Ja pelaamisesta muu osa mitä on, niin lähinnä sitten pyöritään noissa dungeoneissa ja välillä käytetään Mew-uta erinäköisissä pusleissa noissa dungeoneissa, koska se saa pelin aikana kaksi erilaista
kykyä, semmoisen niinku kivierikkoan headbuttin, siis niinku semmoisen pääpuskun, että kyvyn sylkeä tulta. Nimellisesti ainakin tulen sylkemisen olisi löytynyt joku upgrade, mutta mä en sitä lähtenyt etsimään, se oli joku sidequest siinä kohtaa, kun se olisi tullut, niin peli oli aika loppupuolella, ja mä halusin en päästä se jo läpi, kun mulla meni kuitenkin semmoinen 50 tuntia tossa, joten jos mä olisin vielä yrittänyt noita kaikkia juttuja etsiä, niin sitten olisi voinut mennä vielä kauemmin. Ja questeistä itse asiassa kun puhutaan, niin siinä on sitten semmoinen kyllä huono puoli, että minkä näköistä quest-logia ei oo. Että nämäkin, niin kuin, mulla saattoi hyvinkin olla menulla jotain sidequesteja, mulla ei ollut mitään hajuakaan edes niistä. Että missään niin kuin, ei kunnolla listata, että sulla olisi tehtävänä tämmöstä ja tämmöstä. Ja sitten niin päätarinakin osalta, no siinä on kyllä tämä tämmöinen synopsis, josta voi katsoa, että niin mitä se oli, mitä mun pitikään tehdä. Mutta sieltäkin on välillä vähän vaikea lukea, että ai niin, tänne piti mennä ja tolleen. Ja sitten se, mikä on kanssa ärsyttävämpi puoli, on se, että mikä näköisiä karttoja, tai no siis joo, kun sä oot ulkona tuossa maailmassa ja siinä niinku on kartta niinku siitä maailmasta ja sitten siitä voi, varsinkin siinä vaiheessa kun saa käyttää semmoisen ilma-aluksen, niin voi katsoa niinku, että joo, pikallinen tämän tonne tai tonne tai tonne. Mut sitten niinku noissa dungeoneissa tai kaupungeissa ei ole minkään näköistä karttaa. Ja se on ongelma sen takia, että no dungeoneissa nyt se nyt ei ole niin paha, ne nyt ei ole mun mielestä niin sokkeloisia, että sinänsä olisi voinut olla ihan hyvä, että sieltä jostain voisi löytää kartan niin kuin vaikka jossain Zeldassa, mutta se on loppujen lopuksi aika mitätön juttu. Ja se, mikä nyt tavallaan kanssa ehkä kartta voisi pelata, kun siinä on monia semmoisia niin kuin pusleja tai tämmöisiä juttuja, että kun dungeoneissa ei voi pyörittää kameraa, että se on aina tietyssä kulmassa, niin välillä peli vähän luottaa siihen, että on hankala huomata jotain asioita, mikä nyt jonkun mielestä voi olla huono juttu, mutta ei se nyt niin paha ollut silleen. Mutta kyllä kameran pyörittäminen olisi voinut olla ihan nice feature. Ja miksi kartta olisi hyvä olla noissa kaupungeissa ja sitten kaupungeissa olevien rakennuksien sisätiloissa ja tiloissa etenkin on se, että välillä pelissä on semmoisia niin kuin kohtia, että ollaan tyyli vaikka kuninkaan palatsissa. Ja jotta tarina etenisi, niin sun pitää mennä puhumaan tietylle hahmolle. Mutta se on suhteellisen iso se palatsi. Ja mikään tai kukaan ei kerro sulle, missä se on. Niin se menee vähän etsimiseksi, että missä se nyt on täällä ja tuolla. Olleen, niin mä inhosin niitä kohtia, että jossain tietyssä talossa oltiin ja piti etsiä joku ja puhua sille, koska mulla ei jäänyt koskaan ne talot oikein kauhean hyvin päähän, että se oli aina semmoista vähän edestakaisin ravaamista niissä kohdissa. Ja sitten niin kun mun muuta, mitä niin kun tosta pelistä voisi niin sanoa, syy miksi mä en tätä sanoa arvosteluksi on just se, että mä pidän itseäni äärimmäisen huonona arvostelemaan teknisiä seikkoja, kuten grafiikoita esimerkiksi. Mutta sen mä voisin sanoa, että mä tulin kattoneeksi, että tää peli on alun perin PlayStation 2 julkaistu vuonna 2005. Vissiin vaan Japanissa, koska en ole itse ainakaan huomannut, että olisi tullut Euroopassa. Ehkä on, ja mä en ole huomannut, mutta anyway. Ja se osittain näkyy, varsinkin jos pitää 3D:tä päällä, etenkin Jade, niin sillä on aika paha tapa, että kun sitä näytetään, tai kun se liikkuu vaikka kohti kameraa tai tolleen, niin sen silmälaseissa ja tuossa huivissa niin näkyy ihan kauheasti sahalaitaa. Että siinä mielessä se näyttää kyllä ikänsä, mutta muutama sanoisin, että modellit on hyvät ja kaikki ainakin pyörii erinomaisesti, että muutoin ei ole mitään vaihtamista, mutta melkein tässä ehkä pitäisi pitää 3D pois päältä, ettei ne pompahda esiin ne sahalaidat siitä. Sitten niin kun mun tässä vaiheessa, jos mä jonkinnäköisen yhteenvedon vetäisin, niin mä sanoisin, että peli kokonaisuudessaan on oikein hyvä. Taistelusysteemi on hyvä, siinä vaan pitää tottua muutamiin seikkoihin, kuten esimerkiksi just niin kun löytää, no jokaisella on tietysti vaan omasta, niin mulla oli yleensä se, että varsinkin siinä vaiheessa, kun mulla oli Tyr ja Natalia, niin mä pidin ne ryhmässä, ne oli hiilereitä ja ne pysyi siellä kauempana ja heitti vähän hiiliä ja loitsua. Ja sitten oli mahdollisesti esimerkiksi Luke ja Guy tai, no yleensä Luke ja Guy, niin eturintamassa pieksemässä siellä. Ja huolimatta niin näistä strategioista, sanoisin myös, että kannattaisi olla aina hyvä määrä näitä lifeboatleita, jotka herättää hahmojen henkiin, koska etenkin toi vikabossi, sillä oli semmoinen fuck all move, joka vetäisi niinku kerras vasta kuoliaaksi tosta noin vaan, niin kannattaa olla todella hyvin valmistautunut health potileiden kanssa ja life potileiden kanssa siitä huolimattakin, että olisi kaksi hiileriä, koska niinku nää hiilit ja kaikki muukin olisivat, ne olisivat tämmöisiä jotain
jos mä oikein ymmärsin, niin phonic hymnit, niin niitä niinku laulamalla tehdään ne loitsut, ja sen takia ne kestää aika kauan, että sitä niinku ei voi luottaa tyyliin niinku samalla tavalla kuin vaikka jossain Dragonissa, että joku hiilon sun pitää insta, vaan siinä kestää aina jonkun aikaa. Ja tosiaan hahmot on hyviä, pois lukien ehkä Luke ja Ash, ne alkaa ärsyttää, mutta kaikki muut on jees, varsinkin siis nämä päähenkilöt pahiksista. No pahiksilla on kyllä persoonaa, mutta sitten tämä niiden typeryys siinä, miten ne antaa nämä päähenkilöt vaan olla, niin on vähän heikkoa, mutta kokonaisuutena sen ei niin haitannut, varsinkin siinä jälkipuoliskolla, joka on kyllä vähän turha, koska tosiaan yleisessä vaiheessa niin vään putoaa ytimeen, että se nousee sieltä uudestaan niin kuin voimakkaampaa ja tämä joku tyyli jumala sisällään tai miten se nyt oli, että vähän niin kuin sitä olisi voinut olla, miksi se olisi voinut vaan vaikka niin kuin olla se lopputaisto pievi tai se olisi jotenkin sen saanut ilman sinne ytimen putoamista, koska se oli vähän tyhmää, mutta siinä niin kuin vaiheessa kun tulee niiden pahikseen motivaatiota esille, niin se on vähän niin kuin, että no okei, mutta silti, että olisi voinut olla ehkä vähän parempia ne. Ja niin sitten tietenkin kun tämä on japanilainen roolipeli, niin tietenkin siinä pitää olla jonkinnäköisiä, tai no pitää, mutta tuntuu, että aina on semmoisia niin kuin animaatiovälipätkiä, ja silloin kun niitä on suht vähän, mutta ne on todella hienoja. Mä en rakastan animea ja animaatiota muutenkin, joten se on lienee ilmi selvää, että mä niistä tykkäisin. Sitten vaikka tämä tahditus muuten oli ehkä vähän ongelmaista, niin se ainakin oli hyvä, että hyvässä suhteessa niin kuin taistelua ja tutkimista, vaikka tutkimisella ei niin paljon ole painoa. Ja sitten niin kun kyseessä javainainen roolipeli, niin olisi voinut luulla, että saattaisi tarvita aika paljon grindausta, mutta mun mielestä juuri ei. Mä taisin grindata niin taistelua edestakaisin kokonaan pelin aikaa kokonaisuudessaan yhden ainoan kerran tuolla yhdellä aavikolla. Ja se riitti sitten pitämään, että sen jälkeen mä olin ihan tarpeeksi hyvällä tasolla selvitäkseen niistä taisteluista. Kenties mä olisin voinut olla vielä ylemmälläkin tasolla, että olisi tarvinnut niitä life-boteleita niin paljon, mä vähän luulen, että niitä olisi kyllä tarvinnut joka tapauksessa. Sitten just nämä Miulla soitettavat puzzlet oli ihan kivoja, ja sitten yksi sidequest-tyyppi, mikä tässä pelissä oli, että oli aina tämmöisiä varastoja, missä piti työnnellä noita laatikoita. Ne oli ihan jees. Ja sitten niin nämä perusroolivei-mekaniikat, eli parempien esineiden saaminen taistelusta tai sitten ei semmoisesta kaupankäymistä tai semmoisesta vaihdosta, niin toimi hyvin ja noin. Ja huono puolena mä oikeastaan sanoisin just vaan sen, että tarina menee vähän yli hilseä ja yli monimutkaiseksi. Mutta muutoin, niin mä en heitä oikeastaan mitään arvosanaa tähän, mutta mä sanoisin, että tää on kokemisen arvoinen peli, etenkin jos on Tales fan, niin vaan mä oon pelannutkin jo Mutta jos on kiinnostunut vaikka vaan toimintapeleistäkin tai toimintaroolipeleistä, niin suosittelisin ainakin vähintään kokeilemaan. Ja toivon mukaan tämä ei ollut turhan rambling video, että tästä nyt saa jotain aina selvääkin. Ja existence is watching over you.